huomenta. Huomenta. Spend a check, get it back, then I take a rest. Only race is the human, I take care of my skin. I was doing this as a rookie, now I'm up to vet. Set the trend, set the pace of play. I don't trip, but if I fall, bet I make a way. I take trips in the fall, watch the leaves change. I like to treat every day like it's my B-Day. New watch, no diamonds, new watch, good timing, yeah. New watch, no diamonds, new watch, good timing, yeah. I'm sporty and rich, I'm sporty and rich, I'm sporty and rich. Do it again, again, again. I'm sporty and rich, I'm sporty and rich, I'm sporty and rich. Do it again, again, again. Do it again, again, again. Do it again, again, again. Fiiliksiä täällä niin. Kysellään! Ihan on hyvät fiilikset. Vähän ei aluksi näitä sääntöjä oikein osannut, mutta kyllä nää tässä sitten tän... En tiedä säännöstä yhtään mitään. Kyllä tän tässä pelin aikana kaksi maalia. Ei mitään kärryä mihin ollaan menossa. Tämähän oli ihan futsalin näköistä. Joo, sitten mikä meni niinku hyvin? No, miten parannettiin, että oikeesti pystyttiin pelaamaan se toinen. Se on tosi kiva. Ja pelattiin tosi hyvin syöttöpeliä, tosi hyvää syöttöpeliä. Tehtiin kummastakin maali. Että se oli aivan loistavaa peliä. Että tästä on niin kuin hyvä jatkaa ja hyvä kauden aloitus. Hyvä kauden aloitus. Ja. Meillä Ylämylly-yllätyksessä niin meillä on vajaa 20 erilaista ryhmää ja me ollaan kasvettu nyt viime vuosina sillä tavalla, että meillä on nykyään lisenssipelaajia jo 465. B- ja C-tyttöjen joukkueessa on vähän yli 20 pelaajaa. Ne on iältään tytöt, semmosia yli 18-vuotiaita ja vanhimmat, ja nuorimmat on sitten sellaisia 13-14-vuotiaita. Ja... Sillä tavalla aika mukava tilanne aloittaa tänä vuonna hommi, että ollaan jo pelataan ikään kuin sitä valtakunnallista sarjaa kesällä sitten tuossa B1:ssä ja talvella tietysti futsalissa on tavoitteet siellä molempien ikäluokkia SM-kultaa itse asiassa lähdetään tavoittelemaan, että tavallaan ei vaan osallistu tavallaan ihan oikeasti pelaamassa. Ja sillä tavalla ideaalitilanteessa, että meillä on pelaajia nyt paljon. Oikeasti vähän kilpailutilanne ensimmäistä kertaa, mikä on tietysti hienoa. Että voi sanoa, että ollaan jo ikään kuin ihan oikea joukkue ja tavallaan niin kuin joukkueen sisälläkin on jo kilpailu. Ja näissä futsal-sarjoissa, ihan niin kuin kesälläkin jalkapallossa, niin tehdään yhteistyötä Savonlinna STPS:n kanssa. Ja me ollaan tehty yli 2 vuotta jo yhteistyötä sillä tavalla, että me pelataan yhdessä. Että meillä on vaan samanlaiset ideologiat ja ajatukset pelaamisesta. Ja tytöt on tullut tutuiksi vuosien varrella, niin pystyy hyppäämään sinne kentälle ja pelaamaan tosi upeasti yhdessä. Ja futsalissa myös sitten tosiaan ovat meidän kanssa pelaamassa. Ja meidän kanssa tavoittelemassa näitä pokaaleja kotiin. Pelataan nytten talvella
15-vuotiaiden sarjaa, 18-vuotiaiden sarjaa ja naisten sarjaa. Että kaikille tytöille saadaan sillä tavalla oikein hyviä pelejä. Meidän joukkueen me harjoitellaan 2 kertaa viikossa futsalia ja 2 kertaa viikossa jalkapalloa. Ja jalkapalloa me treenataan tuolla Joensuussa Rantakylässä. Siellä meillä on semmoinen puolikkaan kentän kokoinen vuoro 2 kertaa viikossa. Ja meillä on aika myöhäiset iltavuorot, mutta me on koettu, että ne on tosi suosittuja. Eli perjantai-iltana 8:30 meillä on aina kaikki tytöt melkein harkoissa. Eli vuodesta toiseen niin se perjantai-ilta on semmoinen aika, jolloin tytöt tykkää tulla sinne treenaamaan. Ja toki sillä toisella puoliskolla on sitten poikia harkkaamassa. En tiedä, onko sillä vaikutusta tähän asiaan. T15-sarjassahan me ollaan hallitsevia Suomen mestareita ja tietysti lähdetään puolustamaan sitä mestaruutta ja tänä vuonna voittamaan myös sitä, mutta ei sitten yhtään sen vähempää kuin aiotaan voittaa myös toinen Suomen mestaruus, eli T18-sarjassa, niin ainut tavoite on se, että Suomen mestari pokaali tulee myös sieltä tänä vuonna meille kotiin. Ja sitten kolmantena on se naisten sarja ja siellä me sitten lähinnä niin kuin haetaan semmoista kovuutta ja sellaista nopeutta peliin, että siellä on isoja pelaajia, fyysisiä pelaajia meitä vastassa. Ja sit samalla me saadaan vähän sitä peliaikaa jaettua enemmän pelaajille. Et ehkä vähän nurinkuristu, mutta se meidän ikään kuin se vanhin sarja on nyt se sarja, missä tasoitellaan sit peliaikaa, että saadaan kaikille järkevät peliä tuossa futsalissa. Et tavallaan viime vuonna voitettiin futsalin Suomen mestaruus kyllä ihan jalkapallo-opeet. Hyvin vähän käytiin oikeasti mitään futsal-kuvioita tai edes no, jotain ihan hyvin perushaltuottoa ja semmoista käytiin viime vuonna. Tänä vuonna on menty pikkasen syvemmälle, että on jo ruvettu vähän käymään sit erilaisia kuvioita ja myöskin sitä futsalin niin kuin syvempääkin taktiikkaa tavallaan, että miten futsalia pelataan. Et kyllä me nähdään se semmosena, ei vaan tämän vuoden, vaan varmaan useamman vuoden. Et niin kauan kun tässä pelataan, niin pelataan futsalia ja pyritään viemään sitä vähän syvemmälle. Vaan paikkaa siellä muitten seasta. Mites perjantai-illan reenit meni? Ihan hyvin. 10 tunnin päästä pitäis olla jo pelaamassa sitten. Kyllä. Mutta pelautuu ihan hyvin, eikö vaan? Joo. No niin, ruokalahteen ollaan saavuttu. Lämmittelyt on takana päin ja nyt odotamme, että pääsemme kentälle. Onko siellä pallo? Kyllä, niin nyt tehdään se, että sieltä tulee hakemaan yhtä lailla ja se seuraa se puolustaja perässä. Mutta sitten pitää jommankumman meidän laidosta tehdä juoksu sinne kärjen paikalle ja heitettiin se vaan kokonaan kiinni. Peli meni niin kuin suunniteltiin, mutta aina niitä maaleja voisi tehdä enemmän ja aina on parannettavaa, mutta kyllä mä oon niin kuin tyytyväinen tähän peliin kuitenkin, että ne fiilikset. No siis viimeinen tilanne oli. Viimeinen tilanne ehkä oli. Sä menit katoa luotit siihen, että se ei ketään enää kuin se vaan testas, että niin. Mitkä fiilikset? Ihan
ok. Oli vähän kovempi kuin meidän niin kuin noi T15 pelit, niin oli ihan kiva tietkö silleen niin kuin oikeesti pelata. Et oli niin kuin vastustakin. Niin. Nyt käydään kysyä täältä kaikkia fiilikset. Mikä fiilis on? Loistava. Oikein hyvä. Annika, tosi hyvä. Mikä fiilis? So good. Moikka moi! Eka peli takana ja me voitettiin siis 5-3. Entä Hilma, mikä fiilis? Ihan todella. Hilma teki maalinen. Aivan loistavaa. Aivan loistavaa. Ja tästä on sitten hyvä jatkaa. Tässä on 2 peliä välissä. Ja sit alkaa meidän toinen peli. Mitkä kommentit? Oli vähän vaikeeta, mutta kyllä sitten ihan on. Entä? Aika niinku silleen, että hyvä, että pää kesti. Entä Annika, huipputorjuntoja? Tupla save. Miltä tuntui sen jälkeen? No, aika hyvä. Pelattiko? Jännittikö yhtään? No, joo. Okay. Thank you.
Tänään onkin vuorossa sitten 15-vuotiaiden futsaalia. Piti olla vastassa Mikkeli ja Muuri, mutta Mikkelillä on flunssapandemia siellä käynnissä ja he joutuivat siirtämään ottelua, niin päädyttiin siihen ratkaisuun, että pelataan 2 kertaa Muurua vastaan peräkkäin. Eli tiukat pelit tänään luvassa. Muuru johtaa sarjaa tasapisteissä meidän ja Mikkelin kanssa, että tänään päästään kunnon tason mittaukseen. Meillä on mukana kaikki pelaajat. Eli ihan ykköspumpulla päästään pelaamaan, niin mikä se on parempi kuin katsoa meidän kilpailukyky Muurua vastaan. Eli pelit pelataan kuitenkin Mikkelissä alkuperäisen suunnitelman mukaisesti ja sinne ollaan nyt tässä matkalla. Aha, minkälaiset pelit on tiedossa? Me pelataan kahdesti Muurua vastaan, että ei ole kertaakaan vielä pelattu niitä vastaan, joten uusi vastustaja, mutta kova luotto. Kova luotto, mutta kova on vastuskin varmaan, sarja kärkiin. Joo. Mutta lähdetään sitä haastaa tänään, tarkoituksena on voittaa molemmat pelit. Se niin kuin lähtökohta, että kukaan ei ole sitä ajatusta, että maalivalo vilkkoi tähän maaliin, mutta riittää on itse.
tää. Ja muistakaa tää nyt, kun tehdään tää, lähde vähän kauempaa siitä. Ja nyt kun se lähti, se tarkoitus on, että se pallo liikkuisi vaan ihan tämän verran. Tästä se vetäisi. Ja tavallaan jos toi lähtee liikkeelle toi, eli sä lähdet ihan ensimmäinen, niin saat se meille. Joo. Lähde vaan. Kauemmas. Jatka. Eli se on se pointti. Eli se pointti on, kato, kun te pelissä, jos se tulee se vastustaja liian lähelle, sit sä huudat se tuomarille kauemmas, se tuomari lopettaa laskemisen ja komentaa tuota kauemmas. Niin kun sä oot pysähtänyt, sä et lähde taaksepäin. Toi lähtee taaksepäin ja saman tien sä laitetaan tästä tukellaan. Noniin, kauemmas. Eli sillä tavalla te pääsette aina vetää, se ei ehdi se vastustaja siihen. Joo. Kauemmas. Moikku! Tämän päivän treenit oli tosi raskaita, oikeasti tuntui jaloissa vähän, mut opittiin tosi paljon. Varsinkin se sivuraja juttu, niin se onnistui tosi hyvin tänäänkin. Niin kuin näkyy, tuolla nähdään, kun noi me valmentajat tota aloittaa. Mutta kiitos tämän päivän treeneistä ja hyvää yötä! Tavallaan nyt otetaan se seuraava vaihe, opetellaan se, että se pivotti pitää tunnistaa, että milloin se juoksu tulee häntä kohti ja silloin se pitää vaihtaa toiseen. Ymmärsitte? Katsotaan nyt se peruskuvia samalla. Lähtekää vaan. Pelaasin syöttö tälle puolelle, niin silloin se laite jossakin vaiheessa lähtee tekemään liikkeen. Joko se juoksee tonne, tai se juoksee tänne ristiin. Mutta se on sun, joka pelaa pivottiin kädessä, niin sun pitää seurata se juoksu. Eli tavallaan se vaihtuu niin päin, että se lähtee se keskimmäinen, josta tulee ikään kuin keskimmäinen se, joka on syöttänyt, niin sun pitää seurata sen juoksu koko ajan. Koska meidän puolustaja, jos Mette on puolustaja, niin Mette on se pivotti, jos se juoksu tekee tänne, niin kuin Santulassa lähti tänne. Jos se pivotti lähtee juoksemaan toisen puolelle, niin Mette pitää hoitaa se. Ja sun pitää silloin olla se, joka seuraa se. Meillä on itse asiassa lauantaina naiset ja sitten te 15. Ja nyt pitää muistaa, että kun pinkku nousi, yhden pitää laskea. Se unohtuu ihan pitkään. Lähtikää vaan pyörittää. Panni oma pelaaja. No ja Jupe liiku, just näin. Nyt teillä on hanskassa toi jo. Hyvä Kaisa! Yes. Yes. Meillä on nyt tulevana viikonloppuna tulossa tällainen pitkä futsal viikonloppu. Huomenna ekaan tätä D15 sarjaa, sinne menee osa pelaa. Sitten vähän vanhemmat menee pelaamaan naisten sarjaa tuonne Jyväskylään joo, ja ne T15 sarja oli Varkaudessa. Ja sitten Jyväskylän jälkeen matkataan, mihin me matkataan? Sinne Leppävirralle. Ja sitten siellä nääketään sitten sunnuntaina idän pelaajakehitystapahtumassa. Niin yöpyy siellä ja sitten sunnuntaina pelataan futsalia idän pelaajakehitystapahtumassa. Pelataan tänään kahta eri VJK:ta vastaan. Ihku.
Mitkä fiilikset? Ihan hyvä. Tuleeko tehoja? Totta kai. Totta kai tulee tehoja. Ja sitten täysin. Mut ei leikki. No niin. Ei mihin leikki. Ko. Peli pelattiin ja voitto tuli molemmista peleistä. Hei, hyvä peli. Erityisen tyytyväinen on siitä, että mitenkä tulitte alas ne muutamat kerrat, kun menetettiin pallo sillä hyökkäysalueella. Niin ei jäänyt kukkaan sinne surffailemaan, vaan kaikki tuli alas. Saatiin pallo takaisin jo heti puolen kentän jälkeen. Nyt kun meillä on kausi jo alkaa olla yli puolen väliin, niin on semmoinen hirmu mukava tilanne, että meillä on päässyt paljon pelaajia takaisin remmiin. Eli meillä oli tuossa jalkapallon puolesta syksyllä aika vaikeaa, että meillä oli tosi monta loukkaantumista. Aloitettiin futsal-kausi sitten semmoisella vähän niin sanotulla vajaalla porukalla, ja harjoituksissakin oli aika vähän aina porukkaa niin jalkapallon kuin futsal-harjoituksissa. Ja nyt ollaan semmoisessa kivassa tilanteessa, että nyt meillä alkaa olla melkein kaikki pelaajat jo harjoituksissa ja pelaamassa. Ja 15 tosissaan enää yksi turnaus jäljellä, eli kaksi peliä. Ja ollaan sillä tavalla hyvässä tilanteessa, että yksi peli on pelattu tasa ja loput voitettu. Et käytännössä itse asiassa 4 pisteellä taidettaisi olla jo noista kahdesta viimeisestä, niin sarja ykkösiä varmaan siellä, mutta ei meillä muuta tavoitetta niihin kahteen viimeiseen peliin voi olla kuin ihan selkeät voitot, että joukkue on 15 kyllä niin hyvä yhdessä ton Savonlinnan porukan kanssa, että jos pitää miettiä, niin todennäköisempi Suomen mestarijoukkue on tällä hetkellä se T15 oikeastaan, että aika kovia pitää vastukset löytyä muualta, että ei niille pärjätä. Toki yksittäiset pelit ja lyhyet peliajat sen voitot toki muuttaa, mutta että sillä tavalla aika levosin mielin niiden kanssa on sinne SM-turnauksen lähdössä. Kova motivaatio on tytöillä kehittyä futsalissa eteenpäin, että se ei ole pelkästään enää semmoinen talven höpötyslaji, vaan oikeasti into oppia lisää siinä, niin on kasvanut tänä vuonna. Ja ehkä olet ymmärtänyt myös entistä paremmin sen, että mitä se voi antaa jalkapalloilijalle se futsal ja minkälaisia asioita sieltä futsalista voi ottaa itselleen sinne kesällä sinne kentälle. Se lisää tosi paljon nopeutta ja semmoisia erilaisia kikkoja ja koordinaatiota ja havainnointia ja muuta. Et se on todella hyvä lisälaji, mutta se on sitten myös mahdollisuus ihan valita joskus isompana niin kuin ykkösuraksi. Jättää vaikka sitten se jalkapallo joskus toiseksi lajiksi, jos näin näkee. Tai sitten hakea sieltä futsalista vaan vähän lisää harjoitusta ja sitten kesällä olla jalkapallossa entistä parempi. Ja nyt semmoinen positiivinen viesti tuli myös liiton suunnalta, että tytöilläkin alkaa maajoukkue toiminta. Että siinäkin on, jos ei nyt ihan tänä vuonna, mutta ensi tai seuraavana on jo ihan hyvä mahdollisuus, että meillä ensimmäinen edustaja on jo maajoukkue toiminnassakin mukana.
ehkä pitää tämä kausi ensin vetää läpi, että katsotaan miltä se sitten näyttää. Ei sanota mitään. Step over, joku näyttää, joku sohvi näyttää. Eli katsotte, otatte siltä puolelta, jos ottaa tuolla haltuun, niin samalla jalalla haltuun askel yli ja sitten syöttä sinne. Sitten pyöräyttäkää ihan se normaali seinäsyöttömyllyä pyörii vaan. Futsalissa aika yleinen syöttö on se, että syötetään, niin kuin nostetaan. Se ei ole potku ollenkaan, vaan se tulee käytännössä tästä ja nostetaan pallon. Eli ei ole, katsotaan vielä, ei ole niin kuin mikään voimalaji, eikä kiire tästä ja nostatte. Jalka palloon. Se vaan se samat tärkeät asiat, eli tehdään sitä pallollisena iso, sitten älkää jääkö paikalle, vaan liikutte siellä. Ja nyt niin sitä pelaajapuolustusta, älkää lähtikö siihen, että jätätte niin seuraatte palloa, vaan pelaatte sitä omaa pelaajaa. Tänään voitaisiin ottaa teemaksi semmoinen vetojen blokkaaminen. Käy. Eli pyrkikää blokkaamaan vetoja. Ne joudutaan jossain vaiheessa opettelemaan se veton blokkaaminen. Tänään on hyvä paikka harjoitella sitä. Päästään siihen eteen siihen vedolle. No niin, tänään maalissa taas Parkkinen, mutta ei Annika vaan Sofia. Mitkäs fiilikset pikakomennuksella maaliin? Kyllä vähän ehkä jännittää kuitenkin, että tuli vaan komennusta. Maalissa pelaat huomenna, niin. Mutta hyvällä mielellä otan tämän haasteen vastaan. Hyvä. Hyvin se menee. Eiku tsemppiä. Kiitos.
kiva valmentaa tunteella. Sitten ihan oikein. Nyt oltiin niinku tunteella. Mekin vähän coachit ja lähdettiin vähän tunteella. Eikä ollut ihan paras peli meille, mutta se tappu. Ei, nyt oli niinku sit just niinku Ari sanoi, nyt oltiin. Me tykkäsin jokaisesta niistä pienestä vedosta siellä, pienestä halista, kaikista niistä mitä te teitte. Se on se hinta. Niihin pitää. Teitäkin pelattiin samalla tavalla. Rohmatta niin jäätävä peli. Jos minä nyt oikeesti laskin, niin eikös tää vaikuta siltä, että pitäis lähteä Tampereelle? Hyvillä fiiliksillä. Nyt otetaan tästä voitot, niin päästään lopputurnaukseen. Siis hei, edelleen tehdään töitä. Tänään on se noin 18-vuotiaat viime viikolla varmasti paikkansa jo SM. Teille tarvii 4 pistettä. Ihan varma. Käytännössä todennäköisesti olette nytkin, mutta voitatte molemmat. Ja teidän pitäisi voittaa. Mutta se tarkoittaa, että pitää puolustaa sitä tulosta. Hyvä, ottakaa vielä vähän ja sitten vetään. Tehkää vasta mitä äsken. No niin, nyt on runkosarja pelattu ja SM-lopputurnauspaikkakin varmistettu sitten ihan viimeisen päälle, niin mitäs mietteitä runkosarjasta? No, kyllähän me niinku ei hävitty yhtään peliä, joten hyvin on mennyt pelit ja hyvin ollaan saatu just harjoiteltu niinku lopputurnausta varten. Ja koko niinku, tämä talvi on ollut ideana, tai siis tavoitteena se, että päästään tuonne lopputurnaukseen, ja nyt se tavoite on saavutettu. No jos mietitään sitä lopputurnausta jo hieman, niin minkälaisilla tavoitteilla sinne lähdetään? Kyllähän toi Suomen mestaruus on niin kuin se tavoite ja se mihin niin kuin tähdetään tänäkin vuonna. Kyllä. Mutta tavallaan toihan se aika normaali lähtö. Ja nyt kun tää lähtee, tää kakkonen tästä, se voi tehdä sen juoksun tänne loppuun asti, mutta se voi yhtä hyvin jäädä tähän väliin. Riippuen sitä vähän, mitä tää tekee tää pivotti. Tuleeko se perässä vai ei. Mutta kun tää tulee, niin silloin kun nää tippuu tänne, niin meille tarjoutuu taas heti vaihtoehto pelata se sitten. Jos meidän maalivahti avaa jommalle kummalle laidalle, niin yleensä on sitten tää väli sitten olemassa. Eli kattokaahan tässä, nyt toi muoto on, missä toi... Tää on nyt siis Lounais-Suomi. Ja tää on todennäköinen muoto, missä aika usein tulee se raifu olemaan, epäilen vahvasti. Eli tää on nyt se 4-0, eli täällä ei ole yhtään hyökkääjää. Mut me puolustetaan tätä tässä vaiheessa vielä meidän normaalilla timantilla, eli 3-1.
No? Et aina pitää olla se safety syöttö. Niin. Tuo miekin älyys. Niin. No kerropa mitä se tarkoittaa. Siis mitä se tarkoittaa, että pitää olla se? Mitä sille, että aina yksi niinku varma syöttö sille vaikka alhaalta jossain, että niinku voi tällä jossain. Niin, eli Sofia tarkoittaa sitä, että jos mulla on pallo, niin teidän muiden pelaajien pitää liikkua niin, että mulle syntyy yksi safety-syöttö, eikö niin? Joo. Eli muiden pelaajien tehtävä on huolehtia, että minulla on aina yksi safety-syöttömahdollisuus. Mut kattokaa nyt tota Veeraa tossa pohjalla. Veeralla on koko ajan käsi vähän vetää painosta tolleen sopivasti. Mut Veera, tätä... Veera voi katsoa koko ajan tonne. Ja toi ärsyttää. Kattokaa sitä, miten se roikkuu tuossa elässä. Toi ärsyttää ihan suunnattomasti. mutta tätä sen pitää olla nyt ihan oikeesti, että mieti sitä, että tuleeko ne virheitä vastaan. Meillä oli Eerikkilässä idän teema tai motto oli, että me oltiin ikävä itä ja voidaan jatkaa sitä ihan hyvin tuolla Tampereella. Hei, tänään harjoitellaan. Te kävitte Tuomaksen kanssa, ettekö käynyt niitä sitä avaamista? Joo. Hirveesti ei tietenkään muuteta siitä, miten on pelattu sarja. Siellä kovenee ihan reilusti pelit tietää jo, että varmasti se tipsi on jalkapallojoukkue, eli pelaavat eivät ole niinku futsaliin keskittyneet. Sama juttu kuin 18 oli Espoo, niin varmasti hyvin samantyyppinen. Mutta ei varmasti ole yhtä taitava joukkue, kun se Espoo oli 18. Mutta sitten se Nokia on varmasti, jos me ollaan omasta mielestämme voittajasuosikkeja siellä, niin Nokia pitää itseään ihan varmasti voittajasuosikkeja. Et jos mun ennuste on se, että jos pelataan omalla tasolla, niin me kohdataan Nokia finaalissa uudestaan. Ihan sama, mitä se päättyy se toinen. Ja vähän se, mitä tänään haetaan, niin on sitä, että joudutte vähän kovemmille kuin mitä olette joutunut tuolla sarjassa. Ja vähän vaiheella pelataan 10 minuuttia eri, koska 10 minuuttisia on vaan ne lopputurnaksen erät. Ja se tarkoittaa oikeasti, jos me pelattaisiin ihan puhtaasti 3 kentällä kaikki, niin se tarkoittaa yhdelle kentälle 3 vaihtoa puoliajalla. Mikä on ihan älyttömän vähän ja ei tulla pelaamaan niin. Eli se on ihan selvä, että lopputurnaukset tulee, peliaika jakautuu hyvin eri tavalla eri pelaajille. Riippuen ihan niistä pelien sisällä. Toivottavasti pystytään ratkaisemaan pelejä aikaisemmin, että voidaan antaa kaikille sitten enemmän sitä peliaikaa. Mutta se lopputurnaus on nyt ihan selkeästi semmoinen turnaus, missä se tavoite on voittaa mestaruus. Ja silloin se pelataan sillä tavalla se turnaus myöskin. Eli peliaika vaihtuu, että joka peli me halutaan voittaa. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että jos ollaan perässä, niin saattaa olla, että pelataan 5 pelaajalla sitä loppupeliä esimerkiksi. Lähtökohtaisesti 2 kentällä ja siihen sitten vähän kenttien sisällä vaihdellaan pelaajia. Et se tietää, että se GPK-peli tulee olemaan helpompi peli, mikä on sitten se viimeinen peli. Ja ideaalitilanteessa on voitettu 2 ekaa peliä, että meillä ei ole siihen vikaan peliin sitten semmoista painetta tai hätää, että sitten voidaan lepuuttaa niitä, jotka on pelannut 2 ekassa pelissä enemmän. Mut sitten voitte lähteä lämpimään. Tämä on niinku lähtee irti suurin piirtein. Liian kiire. Ei oo hätää, pidätte palloa, haette sen hyvän paikkaan. Eli ei oo kiire, te pyöritätte sen muodon ulkopuolelle ja haette sitä paikkaa. Saat
Hei, mutta tässä näette, miten hankala on maalin teko, vaikka meillä on yhden ylivoima. Kun vastustaja vetäytyy... Jos vastustaja malttaa niin, tehdä ton salmiakin tohon maalin eteen. Niin kääntäen sitten samaa meille, että kun puolustetaan sitten, jos joudutaan puolustamaan, niin puolustetaan tuota aluetta noin tehokkaasti rauhassa. Ei joo, vaikka 4-4. Niin, ei hyökätä sieltä niin kuin tarpeettomasti, vaan maltetaan pysyä siinä pallon alla. No miten se, kun tossa oli Pinkku ja... Isä kokeile, jos tulee yhtään vai vetopaikka, niin esimerkiksi vedä. Nyt. Niin. Vedä! Yes, hyvä! Hyvä oli. Petki. Yksi, kaksi. Siihen on hyvä lopettaa, hyvä. Hyvä oli, hei, tosi hyvä harkka saatiin tähän alle. Niitä perusasioita, mitkä muistatte ihan vaihtoon tulosta, niin oikeasti täällä paljon tarkemmin katsotaan se vaihtoon tulo, eli vaihto alue sisään, ja oikeasti miette kentälle vasta, kun kaveri on tullut pois. Eli annatte sen liivi ja sit vasta vaihto. Kahdessa ekassa pelissä pelataan todennäköisemmin vähän tiiviimmällä porukalla, riippuu miten ne pelit lähtee. Muistakaa, 2x10 minuuttia on tosi lyhyt peliaika, se on ihan hirveän lyhyt peliaika. Eli jokainen puolustaa silloin, kun on kentällä, niin se oma vastapelaaja on pidettävä koko ajan. Aina olette sen ja maalin välissä, ettei jää ikinä tänne ulkopuolelle, vaan aina sille, että vastustaja on tuolla puolella, jos toi on meidän maali ja te olette tällä puolella. Se on se tärkein. Jos hukkaatte vastustajan, niin ensimmäinen ajatus on se aina painua sinne oman maalin eteen. Sieltä ne maalit tehdään sitten joka tapauksessa. Eli on niin lyhyt, että yhtään tarvitse. Niin. Sen takia, kun ollaan kentällä, mennään ihan täysillä. Noin 90 sekunnin vaihtoja pyritään menemään ja sit vaihdetaan. Te osaatte pelaa futsalia, niin pelatkaa futsalia. Vastustaja on selkeästi jalkapallojoukkue. Varmaan ihan taitava jalkapallojoukkue tai taitavia yksilöitä. Ja oikeastaan se tärkein asia on taas se, ettei te ryntää. Ettei te päästä ohi sit niihin paikkoihin. Muistakaa, ei ole se tärkeintä itse tehdä sitä maalia, vaan me tehdään se maali. Ja helpoin on tehdä se, että kun syöttää sen kaverin vapaaksi, niin tehdään. Mutta ennen kaikkea se, että nauttikaa nyt tästä. Vaikka pelaisitte yhden vaihon tässä pelissä, niin nauttikaa siitä. Tavoitteet on, että kaikki pelaa enemmän. Mutta jos käy niin, että pelaatte vaan yhden, niin vetäkää se ihan täysillä sit oikeasti. Penkillä, koko tästä touhusta. Hyvä, pankaa ihan normilämpöt. You physically couldn't hold me, I don't care if you push it 40. You can never little bro me. You're on step like Ginobili, from young OG to the OG. From nosebleeds to floor seats. Circle stronger than Cuban links.
Yritetään säästellä vähän. Eli jos, varsinkin jos ne johtaa parillakin maaliin jossain vaiheessa, meidän mikä pakko enää voittaa nyt tätä peliä. Tavallaan se on sama. Piilotellaan vähän sitä erikoiskentällistä. Todennäköisesti ei käytetä sitä tässä pelissä ehkä ollenkaan. Toki voi olla, jos tilanne muuttuu, että joku voitto onkin otettavissa, niin sitten saatetaan se jossain tehdä. Mutta ennemmin piilotetaan sitä huomiselle. Tarkoittaa sitä, pelataan niin kuin lähtökohtaisesti kahdella kentällä. Mutta nyt tullaan tekemään sit sitä, että vaihdetaan sillä tavalla, että sit ei vaihda pelkkää kärkevää. Esimerkiksi Ape tuut pelaa varmaan laidassa. Iida, Unni saatatte pelaa laidassakin. Niin silloin se tärkeintä on, kun tää on semmoinen futsalijoukko, joka pyrkii ihan oikeasti pelaamaan ja tulee syöttelemällä. Niin jos se teidän laita syöttää ja lähtee tonne, niin unohdatte sen pallon ihan kokonaan. Seuraatte vaan sitä omaa pelaajaa. Se on joku muun pelaaja, kenen pitää ottaa se pois sitten, se, mihin se syötti. Sun pitää huolehtia sun pelaajan. Sen pelaajan, jolla oli pallo, kun sä pidit sitä, niin sä seuraat vaan sitä. Kun se, jos se syöttää, jos Hilmalla on pallo, se syöttää tonne ja lähtee juoksemaan tonne, niin mä unohdan sen pallon. Mä lähden vaan juoksemaan seuraan sua, koska ei se voi pelata sulle, jos mä seuraan sua. Mut kuten sanot, meidän... Te hoiditte sen pelin, mikä piti hoitaa äsken. Ja se illan peli me hoidetaan, se me pystytään sitten kontrolloimaan. Säästellään. Tämä on oikeasti semmoinen turnaus, että meillä on huomenna 2 peliä. Ja paljon parempi on nyt se, että tapellaan tästä ja sitten koitetaan yhdellä tai hävitään yhdellä, niin te olette jalat spagettiin huomenna, kun tässä pelataan. Nämä on sitten niitä pelejä, missä katsotaan sitä, että oletteko te oikeasti niinku
tosissanne pelaamassa futsalia vai ette. Mutta oikeasti 2x10 minuuttia tonne, kun te menette takki auki, niin turpaa tulee ja vaikeaksi peli käy. Eli nyt kun aloitetaan ihan normaalilla kahdella kentällä niin kuin tähänkin asti, mutta tavoite on, että sen kahden vaihon jälkeen me voidaan ruveta kierrättää ja säästelemään. Mutta se tarkoittaa sitä, että siellä ei voi takki auki oikeasti pelata. Se taso on huomenna niin paljon kovempi, että me pelataan paljon tiivimmin. Että nauttikaa nyt, te muut voitte auttaa sen ihan sillä, että nyt tehdään alkuun niitä maaleja jo heti. Että saadaan, ensinnäkin saadaan teitä huiluutettu, joille huomenna tulee ihan oikeasti kuorma. Me ollaan Suomen mestaruudesta nyt oikeasti pelaamassa. Ja se, että mitä kevyemmin voi helpommalla päästään tää peli, niin sen parempi. Mutta meidän pitää alustasti pelaa täysillä, jotta me voidaan keventää sitten sinne loppuun. Hyvä, huudetaan kohta, siellä on tuomarit jo valmiina, niin ruvetaan. No, joulukuussa pelattu ekat pelit tätä sarjaa. Nyt on ne tämän kauden viimeiset. Nauttikaa näistä. Tätä varten te olette kaikki ne yli 1000 kilsaa matkustanut, että ollaan täällä pelaamassa. Ja pelkästään siinä meidän perussarjassa. Futsalissa olette ihan taatusti parempia kuin vastustaja. Ne on ihan puhdas jalkapallojoukkue. Mitä silloin piti huomioida, kun on jalkapalloilijat vastassa? Niin, ette ryntäile. Otatte sen läheltä. Silloin kun me ollaan pallossa, pelaatte sitä futsalia ja teette niitä paikanvaihtoja, ne hukkaa teet ihan varmasti siinä. Mennään pari ekaa vaihtoa niillä ihan ykkös-kakkoskentällä normaalisti. Katsotaan miten se lähtee se peli liikkeelle ja voi olla, että siinä 5 minuutin kohdalla, 6 minuutin kohdalla siirrytään siihen tiiviiseen kenttään sitten pelaamaan. Joka kerta, jos vastustaja saa pallon, niin ensimmäinen ajatus on tulla niin kova alas kuin pääsee. Kukaan ei jää yhtä ylös. Vaikka sä olisit pivottina, niin sä saat olla vaikka alimpana. Reagoit. Iida on musta siitä hyvä esimerkki. Iida tulee aina tosi kova alas. Se on se tärkeä asia. Tuutte niin kovaa aina alas kuin pääsee. Se on se yllättävin prässi, se takaprässi, joka tulee. Jos kaveri on hiljentänyt vähän joko meidän pohja tai laite, ja sitten kun se meidän kärki tulee siihen mukaan, niin silloin te voitatte niitä palloja vaan. Pökät on todennäköisesti tuolla sitten yksin läpi tilanteessa, niin se ei mene siihen, en usko, että se menee siihen futsaltorjunta-asentoon, vaan se tekee se X:n ja silloin pökistä menee sisään. Hyvä, ottakaa vähän vetoja ja ruvetaan sitten, meillä on mitä? 18 minsa aika. Give
tytöt, muistakaa taas se tärkeä asia. Me johdetaan jo yhdellä maaliin, meidän ei tarvi välttämättä tehdä maali. Ei pelata yhtään yli. Maltatte vaan nyt. Ei oteta turhia vapareita tänne. Ootte lähellä. Me ei tarvi edelleenkään. Ei ole pakko voittaa sitä palloa. Ootte vaan niin lähellä, että se ei pääse kääntymään. Eli älkää jääkö sitten, jos niillä on tuolta tai maalivahdin heitto, niin tulkaa ihan reilusti alas. Tavallaan ihan se ajatus, että antaa se avata lyhyellä. Ja sitten ne haluaa muutenkin, kun ne kierrättää, niiden ajatus on koko ajan vaan saada se 1v1 tänne. Nehän pyrkii saamaan meidät tonne ja jättää tänne se 1v1. Antaa niiden pyörit tuolla, tulla itse alemmas, että ne ei voi tehdä sitä. Et meillä on aina useampi täällä alla. Ja hei, sit täällä se 1v1, voitte täällä rikkoa. Niin, ei tehdä vaan. Niin, ollaan lähellä. Niin. Hei, muistakaa, kuunnelkaa. Sitten kello käy nyt meidän hyväksi. Niin kauan kuin me johdetaan, niin kello käy meidän hyväksi. Tarkoittaa sitä, että me voidaan pitääkin sitä pelistä palloa. Ja Sanni pelaa isoja mieluummin sit vaan. Sit, jos ei ole ihan selkeä lyhy, niin pelaa iso. Sit vaan heität pitkään. Venytätte, kärki venyttää joka kerta. Sinne saadaan se 1v1 sillä tavalla aikaiseksi. Oikeesti nauttikaa. Ihan oikeesti tää on se, niin kuin, monelle voi olla kerran elämässä tilaisuus, että saa pelata tällaista peliä. Tai suurimmalle osalle.
Niin. Muistakaa, että olette jo mitallin täältä ansainnut. Tyhjiin taskuun ei tarvi lähteä kotiin joka tapauksessa. Ei tarvi semmoista painetta ottaa siitä pelistä. Raivulla on iso mökäosasto tuolla. Jättäkää se huomio, että keskittykää siihen omaan tekemiseen, omaan pelaamiseen. Ja niin kauan kun peli on 0-0, niin se on se tärkeä asia, että ei päästä maaliin. Tarkoittaa, että aina tullaan sinne alle. Ei tarvi kärjenkään. Äskenkin turhaa kärjet nosti silloin, varsinkin jos mennään johtoon, että johdetaan. Niin ei meidän tarvi ottaa sitä prässiä siellä ylös. Nehän saa syöttää sitä pakkisyöttöä. Kaikki koko ajan se on meidän laari, sataa se aika, minkä ne käyttää siihen. Ei tarvi mennä. Pakotetaan ne tulee sitten sieltä. Sitten kun ollaan tässä puolen kentän kohdalla, tulee syöttöä, niin sitten isketään siihen kiinni. Et me ollaan semmoinen hyvä hybridijoukkue, voi puhua tässä, että ollaan jalkapallojoukkue, mutta ollaan futsalijoukkue. Te osaatte molempia, te osaatte niitä futsalin niin kuin kuvioita ja kikkoja. Mutta sen lisäksi te olette taitavia jalkapalloja, jotka pystyy oikeasti ohittamaan niissä 1v1. Tehkää sitä, uskaltakaa sitä. Älkää tehkö alimpana, mutta tehkää tuolla, kun olette laidasta kärjessä. Kun olette ylempänä, niin menkää ohi ja tehkää se maali tai syöttäkää kaverille takatolpaa. Et yrittäkää nauttia. Tiedän, että kaikki vähän jännittää. Mutta ottakaa se semmoisen oikeasti kokemuksen, mitä harva pääsee kokemaan. Ottakaa semmoinen, nauttikaa tästä pelistä. Nyt on alkusarja, kun katsotaan toi Itä-Suomen sarja, niin pelattiin 12 peliä. Ja sen lisäksi on pelattu 4 peliä. 16 peliä on tällä vuonna pelattu ja nyt vedetään se kauden viimeinen. Nyt ei tarvitse miettiä yhtään, että jätetään se kaikki tuonne kentälle, mitä on olemassa. Hyvä, te voitte nyt vähän naatiskella pallojen kanssa tässä ensi hetä. Thank you.
Hei, kuunnelkaa. Se torjuu se maalivahti jatkuvasti kyllä hyvin, mutta ainahan niistä tulee ripareet. Tosi paljon jää. Tee mitään vaan survo se pallo sit maaliin. Mut pelatkaa se sinne takatolpalle tyhjään maaliin. Sitä se ei torju. No takatolpalla hereillä, takatolpalla hereillä. Karjukaa sille, kun tekee sen läpi, koska siitä helpottaa. Ja joka veto on perään, koska ei se kiinni niitä saa. Teen vedot on sen verran hyvin, teidän pitää vaan mennä. Ja vapaareissa ei yksi riittää siinä maskissa, toinen on siellä takatolpalla, siellä tekemässä sen maali. Muistakaa, nyt pitää tehdä sitä työtä. Te kaikki pärjäätte tästä, ettei sitä hommaa vaan. Mut meidän pitää tehdä se yksi maali. Se on nyt se pointti. Oh, tarvitsen ollut niin lähellä. Mm. Se repsahtaa. Nyt jos olisit yhdenkin maalin tehnyt, niin kolme. Niin. Se repsahtaa. On aivan hapattu. Nyt ette anna tulla. Te olette, hei, te olette valovuoden parempi joukko. Te ei vaan pitää osoittaa se maalilla. Nyt ette anna niitä tulla tänne, vaan pidetään. Niin. Annatte niitä avata lyhyellä. Niin ja sit isketään. Ja silloin kun erikois rupeaa ottaa sitä yytä, niin te voitatte sen joka kerta. Se todennäköisesti se rupeaa mätkää silti tätä pitkää palloa, niin teidän pitää vaan tippua riittävän alas, että meillä on aina ylivoima siihen. Come on!
Suomen mestari, tyttöjen 15V 2022-2023. Hyvä, Otto yksi! Se jää nähtäväksi. Nähdään seuraavassa jaksossa. Oikin mä rikon ton kameran. Mä en oikein tykkää tästä lähikuvasta. No mä en itse asiassa tykkää tästä kuvaamisesta yhtään. Että? Me mennään nyt upottaa tää avantoon, joten nähdään sen jälkeen. Ja tossa just vastustajat katsoi, että mitä helvettiä mies selitän tähän kameraan, mutta... Kohta alkaa peli, jännittää ihan hemona, mutta... Joo, kyllä tää tästä... Mä oon Suomen mestari!